Jacobs. Yhtään nyt soitettu. Sitten se toinen tuolta kaukaa. Vaikka tuon, että voisiko sinne mennä tuosta. Ai. Kolo. This is order. Here we go. No touching. Born of ice and frost. I can fix this. No loottaa, se osui. Täällähän kuulostaa siltä, että pitää alkaa tappeleen kohta. Nyt on vähän jekutettu fiilis. Kops. Ai. Touhuttu jo tuotani. Käypä sitten myöhemmin. You shouldn't see me like... Siinä. Melkein. Kohta on ohi kaita. Eli sinne pääsee joko tästä tai tuosta. Tiemme. Valoa elämään. Eli noihinkin pääsee jossain kohtaa vissiin. Riittäisikö mulle? Ooo! Eli mulla on paljon avattavaa täällä sitten. Tää on kyllä piruusiisti ollut tää luolasta, toi ite on tykännyt tosi paljon näistä. Tai jotenkin tämmöset synkemmät paikat on paljon kiinnostavampia kuin valoa maailmaan paikat, mutta... Ne on semmoista kivaa vaihtelua. Sen on... Ho! Hukee sieni. Päästään pojat syömään. Hohoho. Aha! Siellä on luxurious chesti. Kannatti kiipeillä. Päästi. Hohoho. Have you heard the ballad of the treasure chest? Ballad of the mushroom. Kerto. Are you? Olen. Aha. Okei. Sinne meni Katariina. Ne on vähän reppanoita täällä nuo fatuit vissiin. Tää on kyllä kovaa toistaa tuota yhtä kysymystä. Okei. Sillä oli hyvä puhua näin. Melkein kärkisinkin. Ai vai. Niin kun tällainen pakko meillä aina mennä näihin mestoihin, niin veikkaa, että ei ole ihan perus hiepo tämä. Tai me näette, kun Catherinekin on aina ihan sekunnissa paikasta A paikkaan B tai jotain.
Se on vähän niinku Pokemonissa ne sairaanhoitajat tai poliisit näyttää aina samalta ja on siskoksia. Joku sama setti menossa siinä tai... Paina nappia. Oo, meillä on kuutiokin. Hyvä, ei tarvinnut lähteä etsimään. Onhan se tää. Kerkeekö se liikkuu? Osaako se liikkuu? Et sä vissi. On ne hienon näköisiä ja kaikkea, mut kun ne ei oikein tee noita iskuja, niin ne on vähän turhaa olosi. Alko jännitysmusiikki. Nyt on kyllä hyvä biisi. Huvittais vähän aikaa jäädä kuuntelemaan jopa. Mä tämän paikan musiikit paljon muistuttanut tuota, kun Kingdom Heartsia on pelannut, niin siinä on tuota jotenkin antanut samaa vibaa ja muuta. Tai tänään paikat on joskus niin sairaan siisti. Ooo, tuo on kyllä hienon näköinen. Kaks noit. Perilius-plunke. Vai purke vai plunke? Joo, plunke. Light up the underground mines. Blah, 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 blah. Se on vaan niin hieno. Voisi ottaa kuvaa tuosta, jos... Minä vain nautin liikaa tästä ympäristöstä. On toi molempia näin. Just aluminen like. Okei, joo. Joo, joo. Unohtaa, ettei ole vettä. Ajattelin, minä otan. En ota. Täällä on bileet. No, eikä se piä siinä. On aika pettynyt, jos se tulee uudestaan se joku robottibossi, mitä on käynyt jo farmaamassa jonkun kerran, koska toivoisin, että siinä olisi jotain jännempää, mutta olen aika varma, että se on vaan se Hugo Boss. Se jäi vähän se Danein kanssa juttu kesken tuossa. Pitääkö se mennä tuonne päälle sitten? Curiosity killed the cat. Tätä voi sanoa tökkimiseksi. Okei, okay. Olen pettynyt lievästi tähän. Enempää. Oi voi! Jeilan! Tuli vauhilla. Tuo ihan... Ei. Collapse structure. Safely in time. Dragonspainissa ku kiipes tuommosen päälle. Onhan siellä nyttenkin näkyni. Luxurious chesti. Pitäisikö sinne sitten mennä tuota kautta? Nice. Se ei antanut mitään.
käytännössä. Ai kun joo, tuli ihan sieltä. Mene jos aike, että mikä on tämä? Refine the adjutant. Kaks. Puuttuuko meillä sitten jopa 20 noita? Tavallaan tämmöinen pieni pölinä ja muu, niin ei sitten aina... Tai on se sellainen rennompaa itsekseen, niin... Ei tarvi miettiä, että pidän koko ajan jotain ääntä ja sen huomaa sitten tuolla kurkussa ja muussa, kun ei ruukaa itsekseen porinoida. Sitten tosiaan hyvä, mitä huomannut, että kun on tätä pälpättänyt, että on sillä, että no minä vaan sanon ääneen, mitä minä teen tai jotain, että mitä pohtii, niin sitten kun menee tuonne keittiöön laittaa jotain ruokaa, laitetaanpa siihen vähän suolaa, joo. Ja sitten tajua, että mitä mä höpisin tässä, että onko mä tulossa jonkin sortin. Semmonen. niin kuin vanha itteksen poriseva höper. Menee siihen sitten, kun tarpeeksi pitkään tekee näitä. Niin... Olisiko se siinä? Ois se siinä. Mulla tuo Dainsleeve kesken kuitenkin. Niin. Eli mä vähän niinku hyppäsin vahingossa tästä questista tuonne. Kun siellä oli se... Hän oli siellä. Niin sitten mä jotenkin vaan onnistuin menemään tästä ohi kokonaan. Eksyin raiteilta. Eli jatketaan tämä Daini vielä. Mietinkin, että miten se vaan niinku päättyi, niin... Sillä, että olin vähän lievästi tyhämä.